Raivot aplodit meidän mahtavalle Rokki Kukolle. Kiitos pareja. Se oli siinä. Näissä Rokki pitää tehdä. Mulla on ollut nakku tänne taakse. Vielä on pari biisiä jäljellä. Inget stoppar oss nu. Heter nästa låt Inget stoppar oss nu. Ricke. Ricke on tulossa. Annetaan Rickelle aplodit. Isot aplodit. Silja's Serenade. I would like to cruise on Silja's Serenade right now. She's a lot better than Gabriella. Silja Serenade. Näin on. Ah. Saatana komia laiva. On. Se on komea laiva. Silläkin ollaan matkustettu. On joskus joo. Se on vähän isompi kuin tämä. No. Se on paljon isompi kyllä. Oo. Kääntyy se Timo. No, kääntyy kato silloin. Se menee varmaan tuon viereen. Se menee tonne kauemmaksi tuonne. Mihin? Tuonne. Niin tohon on? Joo. Niin se menee varmaan siihen viereen. Joo. On kummoinen näköistä katsoa. Omia laivoja. Täh? Omia laivoja. On se siellä laiva. On. Juha tänne tuu kattoo. Se kääntää tohon itse tohon viereen. Serenade. Paljon porukkaa ylhäällä. Oo, vilkutetaan. Onko toisen, missä näkee, on se keskellä semmoinen auki? Joo, siellä on se auki. Me varmaan silloin 10 vuotta sitten tuolla mentiin. Mä muistan, että siellä oli hyteistä näki sinne keskellä. Niin näkyy, se on just se paikka. Joo. Siellä ei tullut semmoinen moottorin ääni. Ei, niin tässä. Se menee yksi tuohon viereen ihan. Sieltä on lähteen, se menee ihan tuohon noin. Tää kerkee lähtee ennemmin ja tuo ennemmin satamassa on tämä. Niin. Vaikka tämä lähteekin ennemmin. Menee ohi. Joo, se pitää mennä. Että pääsee kääntymään Helsingissä. On sellaisia hotelleja, että... Pari on. Tuletaanko vislaamaan vai heilutetaanko kättä? Ei. Otetaanko paita pois, hei? Juha, vilkuta kättä nyt. Vilkutetaan. Se on kiva, kun ihmiset vilkuttaa heitä. Me ei olla mitään hämäläisiä, kun ei. Pitää vilkutella ihmisiä. Oltiin syömässä, kato, niin me vilkutettiin, niin heti joku vilkutti tuohon laivassa meille. Ei nuo heiluttaa. Niin, kato nyt siellä vilkutella. Joo, Juha. Käsi ylös. Niin. Kyllä ne vilkuttaa. Niin kun me on nyt se lähti. Jaa, se on suomalaisten omistamana tuo. Maria Halmen. On se. Maarien Halmen. Minä lukee. Niin lukee. Siinä oli suomalainen lippu tuolla ylhäällä. Niin, oli vai? Oli. Eli tuo on suomalaisten omistama tämä Serenade. Kato, se on kiva näköinen, kun valo menee tuolta, kulkee ne valot tuolla. Oli Suomen lippu tuolla ylhäällä. Joo, me lähdetään joo. Selvä. Mekin liikutaan. Niin. Mä en osaa viheltää. Nyt me lähdetään. Massa Yards. Me liikutaan jo.
Me lähdetään ulos jo satamasta, hei. Muuten tulee Ollaan maut irti jo. tonne. Joo, näin se käy. Menee tuohon viereen. Noniin. Näkemiin. Nähdään Helsingissä. Siellä nähdään, just nähdään. Mä ei osta syyn. En mä hyppää. Mä vielä haluan monta kertaa. Mä haluan elää. Joo. Haluan mennä Serenadelle. Elämään. On se pirun komio loi. On se hieno, joo. Tosi hienoja ne ovat. Mullahan on korttikin tuohon. Täällä me yleensä tullaan. Yleensä käydään tätä Virossa käydään. Harvemmin tällä lailla. Mun mielestä tää on liian pitkä matka tää Tukholman laivaan. Helsinki. Niin. Joo, mutta Helsingistä minä vielä jatkan ylöspäin Suomeen. Mihin sä meet? Pietasaareen. Ihan totta. Joo. Mä menen katon Myllypuron Helsingin. Mä oon tunnin päässä kotona kahvia juossa. Tuolla on Rosella muuten. Se vanha alue. Mä vielä lähden niin Helsingistä Pietasaareen. Paljon menee aikaa? 5 tuntia junalla. Paljon? 5 tuntia. 5 tuntia? Ei junalla. Tää on aamulla 10. Milloin se juna lähtee? Siellä on vielä muutama tunti Helsingissä. Joo. Me käydään Tallinnassa kerran 2 kuukaudessa. Espeellä. Mutta se on hirveen helppo, kato. Meillä menee tunti vaan menee tullin, kato Helsingin Myllypurossa. Kun me jutellaan ihmisen kanssa, niin ne tulee Kuopiosta ja pitkin tuolta. Ne on hirveen iloisia ja myönteisiä, vaikka menee aikaa. Joo. No, nyt juhan. That's it.